Yhteiskunta on vuonna 2018 rakentunut täysin digitaalisten laitteiden varaan. Nokian nousu 90-luvulla maailman suurimmaksi matkapuhelinvalmistajaksi tapahtui räjähdysmäisesti uuden digitaalisen GSM-teknologian myötä. Vaikka kännykät tulivat koko kansan käyttöön verrattain lyhyessä ajassa, oli taustalla mittava tutkimustyö ja tuotekehitys. Yksi lähtölaukaus digitaaliteknologian ja Nokian nousulle oli, kun Yrjö Neuvo aloitti teknisessä korkeakoulussa signaalikäsittelyn professorina vuonna 1976. Kun kukaan ei sitä opettanut, niin sitä sai sitten itse ruveta opettamaan. Aika jänniä aikoja. Nokia kiinnostui sillä lailla, että hissukseen opittiin tuntemaan toisiamme. Jossain vaiheessa sitten oli myöskin, me pidettiin koulutusta ihan paikan päällä, esimerkiksi Salossa. Hyvin opittiin tuntemaan toisiamme ja arvostamaan osaamistamme molemmin puolin ja huomattiin, että tässä on tämmöisiä tietynlaisia yhteisiä mahdollisuuksia ruveta tekemään myöskin eräänlaista teknologian kehitystä. Miten Nokian lippulaiva eli GSM-puhelin syntyi? Siitä oli eurooppalainen yritysten välinen kilpailu, kenen teknologiat laitetaan niin kuin eri GSM:n osin. GSM on hirveän mutkikas kokonaisuus, mutta siinä oli pieniä, se oli paloteltu palasia. Nokia päätti, että Nokia osallistuu kilpailuun tämän puheen digitalisoimisesta projektista. Nyt puhutaan puhekoodekista. Ja ne tilasivat sitten meiltä Tampereelta, Tampereen teknisestä yliopistosta. Tampereen Hervantaa muodostui matkapuhelinten suosion myötä maailman suurin Nokian tuotekehitysyksikkö, joka täytti työntekijöillään Hermian liiketilat. Teknillisen korkeakoulun kanssa tehdyn yhteistyön seurauksena tuotekehitys värväsi palvelukseensa lähes kaikki alan diplomitöitä tekevät opiskelijat. Yksikössä keskityttiin puhelinten datasiirtoon ja kehitettiin maailman ensimmäiseksi älypuhelimeksi kutsuttu Nokian kommunikaattori. Nokia panosti kommunikaattorin kehitykseen valtavat määrät rahaa vuosina 1989-1996. Itse asiassa, että se, miksi tehtiin tämmöistä kommunikaattoria, datasiirtotuotetta tai tämmöistä erilaista tuotetta niin isosti, niin se on selittämätöntä. Tai ehkä sitten vaan meidän niin kuin innostus ja sitten Nokian huippujohdon innostus, että ne halusi olla jossain hienossa mukana tai että on joku unelma. Tällä hetkellä ikään kuin välttämättömyys koko ihmiskunnalla. Ihmiskunta ei toimi, jos nämä matkapuhelinten datasiirrot ei toimi. Ja kaikki se, mitä siellä alla on ja kuinka se on laitettu toimimaan, niin kyllä siinä Nokia on ollut suurin toimija ja tämä Tampere siinä, että ne laitteet on saatu toimimaan ja se tietoliikennetekniikka kehitetty. Nokian huippukausi jatkui pitkälle 2000-luvun puolelle, mutta pian Nokian älypuhelinten suosio romahti ja 2010-luvulle tultaessa yhtiö lopetti tuotekehityksen ja mobiilipuolen Tampereella kokonaan. Verkkoteknologiaan keskittyvä Nokia Networks on jatkanut edelleen toimintaansa hatan päällä. Nokia panostaa myös todella vahvasti edelleen niin kuin verkkoteknologioihin. Siellä erityisesti nämä uudet verkkoteknologiat, puhutaan 5G:stä, puhutaan pilvipalveluista. Meillä on aika monella mittarilla yksi suurimpia datacentereitä on tuossa Tampereen saitin alakerrassa, mutta siitä ei paljon puhuta. Taisi on satoja miljoonia IP-osoitteita pelkästään. Nokian matkapuhelinten lakkauttaminen vähensi Tampereella tuhansia työpaikkoja, mutta tuhon jälkeen näköpiirissä alkoi pian siintää uuden elämän merkkejä. Yksi Nokialta vuonna 2012 lähtöpassit saanut oli tuotekehityksen johtotehtävissä pitkän uran tehnyt Risto Kivipuro. Hän päätti perustaa kolmen muun entisen nokialaisen kanssa uuden yrityksen. No, Pikasoft oli alkunsa siitä, kun Nokia matkapuhelimet lopetti. Sitten mietittiin 2012 kesällä syksystä, että jääks mä eläkkeelle ja mitä noin muut kaverit tekee. Ja sitten Jyri Roselius, mun nykyinen toimitusjohtaja, totesi, että ei mitään eläkepuheita, että me perustetaan firma. Ja mä sanoin sitten siihen, että se sopii, mutta sä oot toimitusjohtaja ja sitten te nuoret pojat saatte tehdä kyllä kaikki duunikki. Ja hän sanoi vaan mulle, että
tuo omat kontaktisi ja kyky niin kuin luoda uusia, mutta sovittuja. Sitten mentiin saunatiloihin ylös ja piirrettiin ensimmäiset niin kuin suunnitelmat läpi taululle. Myös Intopalo syntyi Hervantaan Nokian tuhkasta vuonna 2012 ja yhtiö on kaksinkertaistanut niin voittonsa kuin työntekijämääränsä joka vuosi. Mobiilijätin tuho onkin hiljalleen laittanut alulle monia pienempiä yrityksiä, jotka ovat pystyneet hyödyntämään Pikeasoftin ja Intopalon tavoin Nokian aikaisia kontakteja ja huippuosaamista. Siinä alkoi tuntua aika lailla selvältä, että se osaaminen, mitä 15 vuoden aikana moni ihminen oli Nokian sisällä rakentanut, niin silloin oli suora kysyntä heti seuraavana päivänä täällä Pirkanmaan seudulla. Ja sen myötä, niin jos jossain tapahtuu tällä hetkellä ohjelmistopuolella suuria innovaatioita ja hyvää yhteistyötä, se tapahtuu Tampereella. Tampereen ICT-sektori on 2000-luvulle tultaessa vahvistunut nuorilla yrittäjillä, jotka pienestä ponnistaen ovat laajentaneet yritystoimintansa kansainvälisiksi ohjelmistotaloiksi. Gofore ja Vincit ovat kumpikin listautuneet pörssiin. Yhtiöt ovat pyrkineet uudistamaan alan työkulttuuria viihtyisämmäksi ja saaneet palkinnot vuoden parhaasta työpaikasta. Tämä ala on siis silleen tunnettu myös siitä, että on aika niin kuin jengiä palaa loppuun ja voi olla, jotkut pitää siis tämmöistä stereotyyppistä kuvaa siitä ohjelmistokehittäjästä, niin että se on sellainen tietynlainen aika sisäänpäin kääntynyt hahmo, joka pizza ja kokiksen voimalla koodaa yöt läpeensä, niin tavallaan että siitä lähdettiin sellaista niin kuin ihmislähtöisestä maailmankuvasta, että asiakkaat on ihmisiä ja työntekijät on ihmisiä ja yritetään se, että kaikki, tai niin kuin löytää semmoisia tapoja toimia, että ollaan tyytyväisiä. Meillä on erittäin hyvä fiilis meidän työpaikalla ja me ollaan tekemässä tässä niin kuin yhdessä tällaista juttua ja tämä yhtiö on meidän yhteinen asia ja tämä sitten tukee niin kuin monenlaista toimintaa niin kuin yhdessä tekemistä sekä töiden puitteissa, mutta sitten myöskin niin kuin vapaa-ajan puitteissa pyritään mahdollistamaan meidän tilojen käyttö sellaiseen niin kuin yhteisölliseen meininkiin. Olette kasvaneet viime vuosina huimasti. Kerro vähän, miten se on ollut mahdollista. No se on nimenomaan se meidän innostunut työkulttuuri ja yhdessä tekeminen yhdessä henkilökunnan kanssa laaja-alaisesti, niin se on ollut siihen ratkaiseva tekijä, mutta toki sitten asiakaskysyntä on kehittynyt, eli digitalisaatio on asiantuntijapalveluita ja tällaisia huippuasiantuntijapalveluita, mitä me tarjotaan, niin niille on koko ajan kasvava kysyntä ollut, niin siinä mielessä on ollut helppo kasvaa.